mulla pitäisi olla aina studiossa jotain safkaa, koska tiedätkö, keskusteleminen vie tosi paljon energiaa tietyllä tapaa. Varsinkin, jos sä käyt sellaista syvällistä keskustelua. Kyllä, kyllä. Mä vedän myöhemmin näitä. Joo. Kiitos lahjasta. Pystyttiin hyvää käyttöön. Joo, todellakin, todellakin. Puhuttiin varmaan siitä niin kuin hengellinen, tai se mistä sä varmaan puhuit, oli just sitä, että ihmiset, että hengellisyys tai tämä dhikr ja kaikki nämä on auttanut sua pääsemään yli. Kyllä, ja sitten lääketiede vielä siihen päälle. Lääketiede siinä. Ja musta tuntuu, että, niin kuin, että monesti uskomus on iso osa meitä ihmisiä, tiedätkö? Me päästään yli asioista, kun me uskotaan niihin. Ja sitten semmoinen tietynlainen, mä muistan, onko tämä oikea termi englanniksi neuroplasticity, että tiedätkö, että sulla on tullut traumoja tällaisiin, niin ainoa tapa, mitä sä pääset yli, on periaatteessa, että sä vaan niin kuin annat anteeksi niille periaatteessa. Kyllä, kyllä. Tai silleen niin kuin käsittelet ne sellaisella rakkaudella ja hellyydellä ja sellaisella, tiedätkö, niin kuin overwhelming love, niin sanotusti. Että se jotenkin auttaa. Mä oon kuunnellut sellaista Joe Roganin podcastia, jossa oli semmoinen henkilö kuin Nick Jarris. Se on ollut 20 tai yli 20 vuotta niin kuin vankilassa asiasta, mitä se ei tehnyt. Se piti mennä death rowhin ja sitten se ei mennyt siihen. Ja sitten kaikkea kauheat, mitä tapahtui siinä vankilassa, tiedätkö, sille. Ja sitten se sanoi, niin kuin, että ainoa syy, miksi mä niin kuin pääsen tässä, että mä kunnioitan ihmisiä ja mä annan kaikille anteeksi. Ja mä yritän antaa niin kuin, kohdella niitä niin kuin, with love and care. Yeah. Ja sille ei vieläkään niin kuin, hirveän niin kuin, helppoa asiat, mutta se sanoi, että on ainoa tapa, mitä mä oon päässyt tästä traumasta yli. Ja ne ei niin kuin, halunnut päästä sitä niin kuin, vankilasta pois, koska jossain vaiheessa, kun ne vankilas älysi, että se ei edes kuulu sinne, ja kaikkea, mitä niillä oli tehty, niin, ihmisgladiaattori ja tällaista, niin edelleen. Niin, ja sitten ne on silleen, että jos me päästetään sut, sä varmaan niin kuin sekot ja alat tappaa meitä tai jotain. Tiedätkö, että sä menet hulluksi. Koska sä koit kaikkea, mitä sun ei pitäisi kokea. Tiedätkö, you didn't, like, sä et ole tehnyt mitään, mutta kaikkea pahaa näitä tapahtui sulle. Niin kuin, it's not normal, että sä et vihaisi meitä ja yrittäisi tappaa meitä. Sitten se sanoi, se on silleen, että ei, en mä kannan niin kuin kaunaa, se on silleen, niin kuin, vaan anteeksi ihmisille. Se jotenkin, se prosessi itsessään, että se antaa ihmisille anteeksi, niin kuin on, niin kuin, on tehnyt siitä niin kuin bitter. Mikä on bitter? Kitkerän. Niin mä veikkaan myös uskonnolla ja tällaisella niin kuin positiivisten asioiden hokemisella niin kuin me voidaan syykkää itseämme niin kuin vahvemmaksi negatiivisuudessa ja kaikista niin kuin pahasta tai sellaisesta tyyliä. Ja sitten tosiaan yksi kanssa, mikä jäi sanomatta tässä, mikä mulle myös tuli semmoiseksi elementiksi elämään, mikä nyt tälläkin hetkellä on päällä, niin tuli uudestaan musiikin tekeminen, kun mä olin vähän aikaa siinä tauolla, että tosiaan niin kuin sen tauon aikana mä otin pesäeron kaikkeen siihen baarimaailmaan, musiikkibisnekseen, sen paineisiin, että saako levyä myytyä ynnä muuta, kaikkea sitä tilpehööriä siinä. Ja tota niin keskityin vaan luontoon, vaimon kanssa opiskeltiin jo Koraniin, kun molemmat opeteltiin vähän lukea Koraniin, vaimo osasi vähän ennen mua jo lukea sitä, ja tota niin sitten opeteltiin ulkoa Koraniin, ja kuunneltiin lektuureita, ja tota niin semmoista perusrauhallista elämää, tasapainosta elämää, vaikka mulla olikin... Ja tähän väliin pakko sanoa, että sulla on niin kuin maailman ihan... Niin kuin sä oot mennyt naimisiin maailman ihanimpia ihmisten kanssa. Niin. Yksi niin kuin maailman rauhallisin ja lämmin sydämisin ihminen, mitä mä tunnen. Niin kuin, kyllä, ja, kyllä. Niin kuin siis isosisko mulle. Se ja... on ihan himmeä, että mitä Allah lähetti hänet mulle. Koska mä veikkaan, että se on yksi iso osa myös sun tähän juttuun. Mulla... Jos sulla olisi joku toinen nainen, en mä tiedä, pystyisikö. Mä siis sehän se onkin se juttu, että tota niin olisiko meistä ollut sitten kenenkään muun kanssa niin kuin musta ja meistä. Että jos sitä niin kuin sanaleikkiä haluaisi ajatella niin kuin ääneen, niin olisiko mihinkään. Koska mä olin niin rankka tapaus siinä vaiheessa vielä, kun me tavattiin, vaikka mä en sitä tajunnut. Että niin kuin mua on kestetty ja mua on katsottu ja ei ylikatsottu, mutta katsottu hyvällä silmällä ja kärsivällä silmällä ja niin kuin kärsivällä korvalla. Ja niin kuin on oltu vieressä, vaikka kuinka vaikeaa ja kuinka kauan vaikeaa. Että melkein menettiin toivokin jossain vaiheessa, mutta silti kuitenkin Allah oli niin armollinen, että hän paransi mut, että musta oli aviomieheksi. Ja lähetti tällaisen, niin kuin, tällaisen naisen sun elämään, joka... Niin, on siinä vierellä, että... Just täydellinen sulle. Kyllä, ja tota, niin sitten tosiaan tuli se, että mitäs mä nyt sitten tekisin tässä näin, että
Että mulla on tää mun menneisyys, nää tota niin, dawa, kristillinen dawa menneisyys. Dawa on siis tarkoittaa kutsumusta, kutsuu ihmisiä jollekin asialle. Ja tässä mä haluaisin kutsua ihmisiä islamille. Mikä suomeksi, mikä se on? Missionary work. Missionary work, mikä lähetystyö. Lähetystyö. Se on islamilainen lähetystyö, on dawa. Eikö se ole tietyllä tapaa? Mutta se eroaa pikkasen kristillisestä lähetystyöstä siinä määrin, että siinä ei tuputeta, vaan sä kerrot sen viestin ja jätät sen siihen. Niin, tai ehkä se on semmoinen, miten sä halusit ja mä halusin uskoa niin sen olevan, että me vaan kerrotaan totuus ja jätetään siihen, mutta onhan varmasti muslimeitkin, jotka vaan tuputtaa. On, totta kai niinku, ihmiset. Idiootteja löytyy kaikkialta, joten niin, you know, niin. That's what it is. Niinpä. Mutta mulla on vähän silleen tuohon lähetystyöjuttuun tai tuohon dawa-meininkiin, että kutsutaan ihmisiä uskontoon ja yritetään niinku käännyttää niin edelleen. Mä oon itse tullut sellaiseen johtopäätökseen, että mä en tee sitä sellaisena verbaalisena aktina, vaan enemmänkin mä elän mun elämää ja mä yritän inspiroida ihmisiä esimerkillä. Ja just jos näin. Joku kiinnostaa, niin sitä kiinnostaa. Jos ei kiinnosta, niin sitä ei kiinnosta. Just näin. Koska mä keskityn itteeni parantamiseen, koska mussa on niin paljon virheitä, mitä pitäisi. Juuri näin. Se onkin paras tapa, että sä oot jollain tavalla niinku vaan self-reflecting koko ajan ja se tuoksuu, että sä hoidat ittees. Mutta se, että jos sä niinku hoidat muita, eli menet saarnaamaan muille, miten asiat on, mutta et itse edes elä sitä, niin sä menet nuppuun. Että sä menet silloin. Ja sit sä yrität vaan piileskellä ja paeta siitä, että joku voi nähdä sut sellaisena tilassa, missä, milloin sun usko ei ole vahva. Niin. Ja sit se niinku vaikuttaa muiden uskoon. Tiedätkö, mitä meinaa? Siinä on sellainen tietynlainen vastuu, velvollisuus. Rooli ei enää riitä. Niin. Mutta tosiaan toi musa tuli kuvioihin ja tota, niin mä aloin uudestaan tekemään musiikkia ja mulla oli semmoinen ihana ja vielä kerran ihana kokemus ruveta tekemään musaa oli se, että mä tein rukouksen, että voi luoja, jos sä voisit niinku auttaa mua tässä, että annat mulle inspiraation. Ja tapahtui niin, että luoja inspiroisit mua sillä tavalla, että mulle tuli, nyt on tähän mennessä 3 levyä nauhoitettu. Ja... Joo, tosi nopea tahtiin vielä. Joo. Mä oon silleen, että hei, mä en ole ehtinyt kuunnella kunnolla sun edellistä levyä, ja sit sä oot silleen, että hei, mulla tuli uusi levy. Mä oon silleen, what? Ja mä en ehtinyt reagoida, koska... Mulla on nyt tulossa taas uusi levy. Joo. Että älhän millään viimet. Mulla on pakko sanoa, sun ensimmäinen niinku, tuntematon sotilas oli jotenkin... Mä olen tosi ylpeä siitä, vaikka mä en itse niinku ollut, tai siis mä koin silleen, että yes, meidän, niinku, tätä me suomalaiset muslimit tarvitaan. Musiikki, jotkut muslimit on sitä mieltä, että instrumentaalit ei ole oikein tai ei ole oikein, no se on asia toisekseen ja siitä voidaan kiistellä, what not. Mutta se, että sulla oli substanssia siihen, sulla oli oikeasti sitä fiksua sanottavaa, ja sitten se Suomen maisema, ja sitten sun komea parta, ja sitten sun niinku kaikki, mitä niin siinä tulee, ja sitten siinä oli vähän semmoinen psykedeellinen aspekti, se miten niin, kuvattiin, se musiikkivideo. Mä en tiedä, onko sulla muita musiikkivideoita, mutta se oli... Uusi on nyt semmoinen kuin agnostikko. Agnostikko, okei. Okay. Mutta tuossa tuntematon sotilas, ja sitten se rukous nauhatti, että mä oon iso fani näille, niin tota... Se vaan oli jotenkin semmoinen tosi täydellinen niin kuin semmoinen yhteentulo. Mä näytin monelle mun kaverille, hei kattokaa tätä, mitä mieltä olette tästä. Siinä on vaan se vaikea aspekti, että ihmiset ei yleisesti ole tosi hengellisiä. Ja mä en sanoisi sen takia, että muuta sun tyyli tai tälleen, vaan enemmänkin se, että mun mielestä se ongelma on ihmisissä enemmän. Ja siinä, että on tietyllä tavalla, niin kuin me puhuttiin aluksi, että sulla tulee senses get numbed, että ne saadaan koko ajan semmoista tietynlaista huumetta niin kuin musiikissa tai biitissä, se on koko ajan semmoista ja sit sä et pysty olla vaan silleen niin kuin... ja sit niin kuin pohtii ja pistää niin kuin ajatuksia siihen. Niin. Mut ne, ketkä on tottunut siihen, niin ne saa taas. Että se on vähän semmoiselle ihmiselle, kuka ei ole ihan get used to music, niin saattaa olla vaikeeta sieltä nappaa se sanoma. Mutta sitten semmoinen, kuka kuuntelee jatkuvalla syötöllä koko ajan, niin ne saattaa olla semmoisia, ketkä niinku kuuntelee. Ei nyt kaikki kuuntele sanomaa aina. Että on ihmisiä, ketkä kuuntelee vain sen vivan takia tai joku tyylin takia, että onpa siistä tyyli räpätä ja näin. Ja sitten saattaa olla se, mitä se oikein sanokaa? Hei, okei, tuolla on tollaista läppää vai sellainen kundi, all right. Mm.
Mutta siis mä tykkäsin siitä runoudesta. Mun mielestä se oli rikasta suomen kieltä. Semmoista niinku rikasta runouksellista. Ja sitten sit, niinku mä joudun monta kertaa kuunnella pari kertaa silleen, että mä ymmärsin oikein sen asian. Se kuuli eka kertaa, okei. Okay. Toka kerta, kolmas kerta. Siinä on vähän kirjoitettu sillä tavalla hassusti, että kun mä oon maininnut sen kädestä vesikin kourallinen niin kuin, niin, joo niin kuin kourallisen vettä vaan pelkästään, niin en mä silleen niin kuin tässä yhteydessä tarkoita, että mä juon kotona pelkästään vaan kourasta vettä, vaan se on yhteys siihen tota niin, niin Saulin tota niin, eli Talutin armeija, missä Daud oli. Ja. Kun ne veti vaan pelkästään sen yhden kämmenen sen vettä. Että mä oon niinku tuntematon sotilas, niinku, että se on myöskin osa sitä armeijaa, joka okay. oli Daudin. Niinku. Mä en sitä selittänyt yhtään. Joo, mutta ne, jotka tietää ja osaa tehdä sen connectionin. Niin, se voi löytää sieltä silleen. Wow. Niin siinä on tosi paljon tollaisia niinku paradokseja. Ei paradokseja, vaan enemmänkin sellaisia connectioneita, sellaisia pieniä yksityiskohtia. Joo, ja sitten. Ja se on mun mielestä semmoinen tietynlainen niin kuin tehtävä periaatteessa kuuntelijalle. Niin. Okei, mitä tässä tarkoitettiin? Ja mä yritän niin kuin koko ajan löytää niin kuin connectioneja siihen. Ja se on niin kuin tosi hienoa. Se on semmoinen, niin kuin, se ei ole pelkästään musiikin kuuntelu, vaan se on enemmänkin sellaista, että okei, mitä tämä artisti haluaa nyt viestiä? Mistä se pisti nämä yhteen? Koska siinä on paljon deepimpi connection. Ja se jotenkin on tosi siistiä. Ja sitten kun sä niin kuin suoritat sen tehtävän oikein. Ja kysyt vaikka sulta, että hei, tarkoittaako tämä nyt tätä? Sä olet okei, nice. Ja sitten sä arvostat sitä ihan eri tavalla, koska se on niinku paljon syvempää. Ja sitten se toinen oma hautansa lapioi. Joo. Se on mielenkiintoinen läpi. Mitä sä tarkoitit sillä? Koska mä ymmärrän sen oma hautansa lapioi, mutta mitä sä tarkoitit siinä? No se tarkoittaa sitä, että niinku, sä itse petaat, mitä sä niinku. Niin, sä valmistat omaa hautasi. Niin, mä valmistan niin. Niin koko ajan sitä mun tulevaisuutta ahiraa, eli ikuisuutta varten. Mä teen tekoja täällä, mitkä tullaan sitten niin tilinteon päivänä. Niin, mukavasti sä nukut siinä haudassa on siitä, että mitä sä oot niin lapioinut sen. Just näin. Että joko mä teen sitä pienen tai iso itselleni. Että joko mulla on tilaa hengittää siellä haudassa, tai sitten mä oon ihan silleen niin hiekkasuussa. Kulmat cornerissa kiinni niin kuin kissa, kun se on vedetty tota, niin nurkkaa. Että tota niin, niin. Mut joo, tosiaan tää musameininki tuli päälle ja siitä on saanut nauttia semmosista niinku, mulla on ollut neljä tota niin, niin sessioa, kahden viikon sessioa. About kaikissa levyissä on mennyt 2 viikkoa, kun mä oon kirjoittanut ne lyriikat kahdessa viikossa. Ja sitten nauhoittamiseen on mennyt sitten se oma aikansa, mutta niinku viimeisin näistä mä tein nyt 25 biisiä tässä tota niin, pari kuukautta sitten. Tiedätkö, mitä mä veikkaan, että sä voisit tehdä? Tai me ollaan puhuttu tästä aikaisemmin kanssa. Tehdään sellainen, niin kuin, koska mä muistan mun pikkuveli esimerkiksi, niin kuin dikkas tosi kovaa, se oli jossain leirillä sunkaan. Ja sä teit sellaista niin kuin Koranin käännöstä suomen runouden tyyppisellä. Ja mun mielestä se oli sellainen asia, sä voisit tehdä 2 asiaa. Yksi, semmoinen, missä sä lausut niitä, tiedätkö? Ja sit on moni ihmisiä, jotka ei halua ehkä kuulla sitä musiikkia siinä. Niin. Ehkä semmoinen luonnon ääni ja sitten, niin kuin, tai jotenkin jos puhutaan tähdistä, niin avaruuden ääni ja semmoinen, että se olisi tosi kova, tiedätkö, vaikka Surah Najm, missä puhutaan niin kuin tähdistä ja tällaista asioista tai niin edelleen. Et jotenkin semmoinen, jos puhutaan niin kuin vedestä, niin tulee semmoinen veden ääni, tiedätkö, sä kuuntelet. Se olisi ehkä yksi projekti. Joo. Ja toinen, minkä sä voisit tehdä, on semmoisen kirjan, niin kuin ihan niin kuin runona periaatteessa Koranin käännös, mutta ei ihan käännös, mutta semmoinen niin kuin sun oma taiteellinen versio siitä. Mä juteltiin Ibrahimin kanssa eilen, että tota niin, niin. Että voisi tehdä myöskin käännöksen, kääntäisi vain englanninkielisiä sufirunoja. Että se olisi niin kuin legacy, pitää legacy yllä, että vaan kääntäisin suomeksi vähän omalla vapaalla meiningillä. Niin kuin. Okei, siinä on silleen, että okei, sufitarikaan ja siihen juttuun kaikki ei kuulu siihen, mutta jos tekisit Koranin, sä pystyisit, mä uskon, että sä pystyisit myydä sitä, ei sen takia, että se olisi rahana, että sä teet sitä rahan takia, vaan se olisi semmoinen. Se on semmoinen sadakatul zääriä, että sä teet jo hyvän teon, joka jatkuu eteenpäin, ja sitten ihmiset niinku lainaa sitä ja lukee sitä, ja tiedät, sä niinku ehkä muistaa niitä, niinku, vähän niin kuin Korania tietyllä tavalla. Se on vaan, että Koranissa on sen verran vaan vastuuta. Mä ymmärrän täysin, mutta se juttu on silleen. Eli se olisi tämmöinen niinku inspiroituneena Koranista, eli se olisi niin. Että se ei olisi sillä tavalla, että mun pitää olla joku hyväksytetty joku
suomalaisen komitean, että onko tämä nyt kuinka lähellä sitä arabian kielistä niin merkitystä. Niin. Ehkä enemmänkin se merkitys ja semmoinen inspiraatio siitä. Koska se juttu on siinä, että jos sä alat olla taas tarpeeksi itsekriittinen, niin se menee siihen, että jos kaikki meidän Koranin kääntäjät, tafsir, mufassirin, jos ne olisi tosi itsekriittisiä, niin ketään niistä ei olisi kirjoittanut mitään. Niin. Koska ne olisi silleen, että mistä mä tiedän, että mitä Jumala oikeasti tarkoittaa. Tämä on vaan mun ymmärrys siitä asiasta. Niin sen takia mä sanoisin kanssa sullekin saman ehkä jutun. Sä teet tafsir, mutta sä teet semmoista niinku Kuraniin pohjautuvaa runoutta. Tai kuranilliseen ymmärryksen pohjautuvaa runoutta. Kyllä. Missä on sun oma näkemys myös siihen asiaan? Aramista mä aloittaisin. Niin. Jusufin suura. Niin, Jusufin suura on. Se on yksi niin kuin kaunis. Se olisi aika siistiä. Joo, ja sulla oli jotain teoksia, niin kuin, mitä sä teit. Mä tein sen ne lyhyet, eli tuon Juz Amma mä tein. Niin, sä voisit aloittaa niin kuin Juz Ammalla, ja tiedätkö, niin kuin, I don't know, jos mä pystyn auttamaan sua jotenkin, tiedätkö, niin of course I would help. Se olisi niin tosi hienoa, koska tiedätkö, mitä sä teet? Sä pelkästään teen niin kuin a service to Islam, eli palvelus Islamille. Sä teet islamista enemmän suomalaisemman. Sä teet siitä sille, ja se on myös yksi syy, miksi mä tykkään siitä, että sä oot suomalainen muslimiartisti, on se, että sä tekemällä sun juttu, sä luot mulle sellaisen kuvan, että muslimit ja suomalaisuus on mahdollista yhdessä. Ja mä pystyn omaksua sellaisen, on sellainen identiteetti kuin suomalainen muslimi. Tiedätkö? Kyllä. Sä niinku kansanperinnettä sä luot kulttuuria meille, koska tämä suomalainen islamilainen kulttuuri ei ole vielä niin se ei vahva. Se ei ole vielä lyönyt läpi, ja sä luot sitä. Ja sen takia niin kuin mä sanoin niin kuin monille meidän yhteisille kaverille, mä sanoin Hundelle, että niin kuin meidän pitäisi oikeasti auttaa sun kaltaisia ihmisiä, koska sä teet semmoista työt, mitä me ei ymmärretä nyt, vaan se ymmärrys tulee, se arvostus tulee ehkä sen jälkeen, kun sä oot kuollut. Niin se on. Ymmärrät sä meidän? Alexis Kivi, ei ketään niinku arvostanut sitä. Mulla se mun SoundCloudissa on se Juz Amman käännös, missä on Omar Farukin, eli tämä turkkilainen muusikko, sen musiikit ja sitten jotain ääniefektejä, eli Ukkosen Jyrinää ja tämmöistä, kun niissä on niitä. Mä pistetään linkki siihen, niin pääsette kuuntelemaan ja sitten kertokaa ihmeessä kommenteista, että se miltä kuulostaa. Joo. Ja ylipäätään se sun sommet ja kaikki nämä pystytään niinku. Joo. Eli Jahja Kajak nimellä SoundCloudissa. Mikä toi kajak tarkoittaa? Kajakki. Ja se on se vene. Joo. Miksi se valit sitten on vene? Koska se menee vesillä. Ja vesillä on niinku tietyllä tavalla sanottu, you go with the flow, you go siinä with the stream. Sanavirtaa ja sanavirroissa, runovirroissa, rakkauden virroissa, Jumalan lähteiltä, alas tulleista lähteistä, mitkä tulee sieltä ylhäältä vuorilta ne purot. Ja sit sä kannat sun kajakkiin sinne ylärinteeseen, meet kuin lohi vastavirtaa, ja kannat sun kajakkis sinne ylös. Ja sit sä oot, siinä on monta sä oot kutenut siellä ylhäällä sit ne sun jutut. Sun pitää tehdä joku semmonen kajakkilogo itsellesi, tietsä, niin kuin, jotenkin semmonen hieno, tietsä. Niin. Jotenkin, että se menee siihen. Tuolla oli Jahja Kajakilla, mä varmaan tän homman tekisin, jos niin kuin, sillä artistin nimellä varmaan tulisi tää. Kerro vähän sun albumeista ja minkä nimisi. Sen jälkeen, kun sä käännyt muslimiksi ja aloitit tekemään taas musiikkia. Ensimmäinen oli tämmöinen kuin Salatullah. Jos tiedät sen sanan Salatullah, Allahin rukous. Niin tein sen nimisen Sufi runo epoksen. Valo Elioksen kanssa tuolla Arabia-studiossa. Okay. Onko hän joku tuottaja vai? Hän on tuottaja. Yes. Ja tehtiin se siellä. Ja se oli ensimmäinen tämmöinen, mikä mä sain aikaiseksi siinä islamin aikana, kun mä islamiin tulin. Mutta räppiä mä en vielä ruvennut tekemään. Et se oli vähän semmoinen puolimusiikkilevy. Et me soitettiin daffia ja sitten tehtiin itse ääniä. Sitten loppujen lopuksi me otettiin kaveri soittaa skittaa siihen ja se niin kuin pikkuhiljaa sen prosessin aikana sekin meni musiikin maailmaan, mutta en tiedä, onko se kuullut sitä. Mä en ole varmaan kuullut sitä. Se on kanssa Jahja Kajakin sivulla SoundCloudissa. Että susta löytyy enemmän SoundCloudissa. Siellä on niin kuin Jahja Kajakilla on just kolme klippiä, että siellä on tämä Koranin käännös lausuttuna ja sitten
tai siis ei koko Korani, vaan tämä Jusamma, eli nämä lyhyet suuret lopusta. Ja sitten tämä Salatullahin A- ja B-puoli, kasetin A- ja B-puoli löytyy sieltä. Ja sitten tosiaan tämä räppisysteemi alkoi tulla siinä, kun mä olin jonkun aikaa, eli 2016, niin mä olin 5 vuotta ollut muslimina, ja mulle tuli se sellainen hinku. Ja tosiaan tämän rukouksen vastauksena tuli, pari päivää meni rukouksesta, niin alkoi tulla öisin lyrikkaa. Mä kirjoitin 20 biisiä. Parissa 25, ja niitä mä tein siinä 20 levyn, eli 25, ja se nimi sitten kertoo sen, että mä halusin vain, että se on 25, niin se on 20. Mä halusin sen, vaikka se tulikin kahtena eri levynä, missä on 10 biisiä per puoli, ne oli 20 plus ja 20 miinus. Nice. Niin, niin siinä oli vähän tämmöiset niin kuin kylmä ja kuuma kansitaide, ja toinen oli mustavalkoinen ja toinen oli värikäs, missä oli toinen puoli värillinen ja toisessa taas värillinen toinen puoli. Ja sitten tuli semmoinen, kun Jaguari tuli yhtäkkiä mulle mieleen siinä, kun me oltiin nauhoitettu se. Jaguari oli kova, mä kuuntelin sitä. Joo. Mä dikkasin. Joo, siistiin. Siinä oli niin kuin nopeat biisit, siinä oli rauhallisia biisejä, mä dikkasin sitten kontrastista. Joo. Ja nopeat biisit oli tosi nopeat. Niin se lyöntei esimerkiksi. Ja joo, ja sitten se, missä oli sun frendi, se Kalastaja. Joo. Damn, se oli kyllä kova kohta. Siis koko biisi oli tosi niin kuin semmoinen. Sitä mä popitin niin kuin viime kesän, joo. Okei. Okay. Joo, ja Hunde oli silleen, ootko kuullut tämän biisi? Tämä oli tosi hyvä. Se oli silleen, damn. Sitten mä kuunneltiin sitä. Joo, fiilisteltiin sitä huolella. Niin. Se tuli se nimi siinä, kun oltiin just nauhoitettu levy, mutta mä en ollut vielä semmoista ulos sitä 20 levyä, vaan se oli vielä niin sanotusti miksausvaiheessa, niin mä rupesin jo nauhoittaa. Mä kirjoitin parissa viikossa sen Jaguar-levyn ja ruvettiin nauhoittaa siinä, ennen kuin se oli edes julkaistu se 20 levy. Ja sitten tuli Jaguar, tuli tosiaan, me siirrettiin se seuraavaksi projektiksi. Ja siinä aikana, kun mä Jaguari olin nauhoittamassa, tai siis miksausvaiheessa, niin mä aloin taas saamaan uuden inspiraation kohtauksen, ja mä alkuvuodesta, viime vuoden alkuvuodesta, tämän vuoden alkuvuodesta tietenkin. Nyt me ollaan vielä kuin 2018, niin joo. Yeah. Niin alkuvuodesta aloitettiin nauhoittaa, mä kirjoitin vähän ennen joulua, taas joku 18 biisiä tai jotain tämmöistä, ja me tehtiin Prisma-levy. Nauhoitettiin se siinä viime keväänä. Ja miksi Prisma? Prisma sen takia, että se Jaguarinkin kertoo, että mikä se Jaguarin syntyteoria on. Se vaan tuli mieleen se sana. Ja sitten mä tykkään, että se on vähän semmoinen niin kuin meikäläinen ollut tässä Jaguarina. Silleen niin kuin se on metsästäjä yksinään saalistaa rauhassa. Semmoinen niin kuin mystinen hahmo. Ja sitten sillä on myös nopea puoli ja sitten sillä on hiljainen puoli. Niin. Ja ne on yleensä pari valjakkoja. Se vähän metsästelee, sitten se aina palaa sen luo sen. No, mutta en mä nyt lähde, en mä mikään Jaguari ole. Mutta mut se tuli vaan mieleen. Se vaan tuli mieleen, hieno sana. Ja, niin kuin ja onhan se semmoinen vähän niin kuin semmoinen, tiedätkö, jaloeläin. Jaloeläin, kyllä. Ja sitä pidetään niin kuin Jaguari autokin, on sellainen tosi siisti auto. Niin, kyllä. Sillä on semmoinen tietynlainen slick sound. Slick. Niin. Ja sitten tämä Prisma. Prisma kävit liikaa Prismassa. Ja mä otan tämmöisiä teemoja. Se vaan, mä tein semmoisen biisin kuin Prisma, ja sitten mulle tuli semmoinen fiilis, että se voisi olla ihan hyvin se levykin, että siinä on eri skaalaa ja eri värisävyjä, että se on tosi erilainen. Se on näistä levyistä tähän mennessä mun mielestä vielä paras. Se on vielä Jaguariikin. Nyt on tullut 4 biisiä siltä, että Agnostikko on nyt uusin. Siinä on tosi hyvä meininki. Sinne mä sain kavereilta vähän erilaisia biittejä. Nekin on kehittynyt nämä kaverit, just tämä Kalle Rosewood, joka on tuottanut sen minkäs biisin, minkäs se tuli. Mitä mieltä ne on ollut silleen, koska tämä on vähän erityyppistä musiikkia? Tässä ei puhuta diskossa, tästä ei puhuta juomisesta, tässä ei puhuta polttamisesta. Jengi on ihan fileissä ollut mun kaverit ainakin. Ja sitten yhdelle ystävälle mä soitin. Miten tuottajat on ottanut? Onko ne ollut silleen, hei, tää on hyvä matsku? Joo, kyllä ne on ollut ihan mukana. Että
että tota niin, niin varsinkin niistä runoista. Mä oon nyt tiennyt näitä rumin runoja suomeksi. Mä oon niitä laittamassa vähän Prisma-levylle enemmänkin. Mm. Et siihen tulee niin rumin matskuu vähän sen. Ja... Jalaluddin Rumi. Kyllä, kyllä. Kova henkilö. Se on sellainen henkilö, kenen takia mä oikeastaan islamiin tulin. Okay. Koska mä olin hänen runouteen rakastunut jo. Ennen kuin mä islamin. Tosi diippi kaveri kyllä. Joo. Tosi diippi kaveri. Ja hän on sellainen niin kuin rakkauden lähettiläs. Että niin kuin hänen hautajaisiin tuli kristittyjä, pappeja, juutalaisia rabbeja, munkkeja, muslimeja, ihan niin kuin laidasta laitaa erilaista sakkia, että tota niin, niin hän oli niin rakastettu, että tota niin, niin. Oliko Jalaluddin myös sufi? Oli. Ja, hänen niin kuin perua on nämä dervishitanssijat, että pyörii. Okay. Ja. Että tota vai en mä usko, että se on hänen perua, mä uskon, että se on vähän se on niin kuin inspiroitunut hänestä. Inspiroitunut hänestä, niin. Mutta hän ei itse ollut niinku luomassa sitä. Oli. Tai hän siis hän pyöri itse ja hän sai niitä runoja, hän meni ekstaasiin. Ja hän sai niitä runoja, kun hän pyöri. Okei. Okay. Et siinä oli tämmönen niinku elementti siinä. Elementti, joo. Mitä kouluhuntaa hän niinku fikhi seurasi? Oliko se Shafi vai Maliki? Mä uskoisin, että Hanafi. Uskoisin. Hanafi, joo. Uskoisin, okay. Että, mutta en ole varma. Okei, okay. Tää oli vaan mun mielenkiinto. Mä oon tässä kiinnostunut tosi paljon niinku eri fikheistä. Joo, joo. Mun mielestä se on tosi hienoa, että on eri koulukuntia. Kyllä, kyllä. Ja sit se, että miten ne ylipäätänsä niinku resenoi aika paikan kanssa ja sitten järkeillä. Ja mun mielestä se on tosi kaunista, kun yritetään niinku järkeillä asioita ja kyllä, sit yritetään kyllä. Niinku selittää. Saada tematiikka siihen. Joo, kyllä, joo. Kyllä. Ja se, että se muuttuu jatkuvasti, mitä me ollaan niinku ehkä unohdettu niinku kansana, muslimikansana, että näitä tietyt asiat pitäisi muuttua. Ja elää. Joo, elää. Ja sitten pitäisi tehdä ero, että mitkä on niinku profeetalta tullut, mitkä on Jumalalta tullut sellaisena, ja mitkä on ihmisten päätelmiä. Koska me ei voida pistää ihmisten päätelmää profeetan kanssa rinnalle, tai Jumalan kanssa rinnalle. Niin. Mun mielestä se on, niinku, se on vähän ongelmallista. Se on. Koska me pistetään ne samaan, että okei, toi sheikki sanoi, että se on haram. No, me käyttäydytään ihan kuin profeetta olisi sanonut, että se on haram. Ja siinä on iso ero. Jopa jos sahabit sanoo, että joku asia on kielletty ja ei ole tullut suoraan profeetalta. Ainakin mun ymmärryksen, koska siinä on tietty ero. Mutta siinä pitää myöskin muistaa, koska ne on niin tämä nyt menee semmoiseen aika syvään tematiikkaan, että tota niin, et profeetta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hän sanoo aina niin isosuisesti, että niissä on merkitys varianssia hirveästi niissä, että niitä voidaan tulkita tosi monella tavalla. Ja sitten kun eletään erilaisia aikoja, niin se on mielenkiintoista, vaikka Shafi, niin hän muutti Persiasta Egyptiin, niin hän muutti sen hänen fatvojaan, mitä oli siellä niin kuin Persiassa, kun hän muutti Egyptiin. Oliko se vähän hän oli niin kuin Imam Malikin viimeisimpiä oppilaita. Joo. Ja sitten muutti siitä Irakiin, tai nykypäivän Irakiin. Mm. Ja sieltä hän muutti Egyptiin. Egypti, joo, ja sitten lopuksi hän kuoli myös Egyptissä. Joo, kun Malikit ei oikein digannut hirveästi siitä, että hän niin kuin periaatteessa loi oman koulukunnan. Tai hänen ajattelutapa muuttui tosi paljon. Okay. Koska Shafi myös opetti Imam Ahmed ibn Hanbali. Niin, toi on tosi hienoa. Toi koko historia on niin mun mielestä niin kaunista, että miten niillä oli kuitenkin kunnioitus toisiin kohtaan. Siis täytyy sanoa se, että sehän on tosi hienovaraista ja siis niin kuin taitolaji osaa pysyä ja pitää traditio sillä tavalla, että se elää kulttuurien varianseissa, mutta silti pitää kiinni siitä, niin kuin, siitä koresta, että se Yusuf, mun haluan mainita hänet, hän on ollut mulle semmoinen iso esimerkki. Legenda. Tämä kaveri on niin kuin yksi. Ei, se on skolari vielä. Hän on Dawa. Hän on Dai. Siis kun joskus mä oon kuunnellut. Tiedätkö, mitä mä arvostan kaverissa? Se, että se on niin diippi. Ja sit se osaa niin kuin, ottaa kritisismiä vastaan. Ja sit se osaa niin kuin, katsoa asian puolesta ja vastaan asioita. Ja sitten antaa oman näkemyksen asiasta. Ja hän on kuitenkin valmis siihen, että joku on sitä vastaan. Hyväksyy se, että hän on vain ihminen, jolla on oma mielipide ja toisella saa olla oma mielipide. Tarvitaan enemmän ihmisiä niin kuin hän. Kyllä, kyllä. Mutta hänen niin kuin
luentoja kuunnelleena, niin mä ymmärrän sen, että tosiaan nämä kulttuurit ei saa olla este. Erilaiset kulttuurit ei voi olla este, eikä ne olekaan esteitä sille, että kun voi traditioon paukkua, koska se on niin iso. Meidän uskonto on sen verran niin kuin iso vuori, että sä et voi sitä niin kuin laittaa pieneen tämmöiseen johonkin muottiin. Johonkin paperi, karkki, mikä tää on, karkkipaperiin. Sä et saa mahtumaan sitä. Sä et vaikka kuinka yrittäisit niin kuin silleen, niin kuin minä ja minun pieni näkemykseni islamista, niin määritellä ja määrittää sen semmoiseen tosi pieneen ahtaaseen koloon, mutta se ei onnistu. Mm-hmm. Hei, yksi kysymys, mikä tuli, ehkä tämä on niinku aiheessa toisen momentin ruumista. Niinku. Mutta hei, mulla on vielä yksi levy. Mulla on vielä yksi levy. Kerro siitä levystä. Semmoinen kuin Emo Aalto. Emo Aalto. Se on uusin. Onko se emo niinku emo äiti? Niinku? Joo, sekin. Okei, okay, tai onko se emo niinku emo, jotka viiltelee ranteita auki? Onko semmoisia emojakin ollut? Siis emo-rock, tai en mä tiedä, onko se. Aa, mutta emotional. Okei, okay, emotional. Joo, no se tulee siitä, että emo-rock. Se on niinku grand wave. Se on niinku grand wave. Mm. The wave of all waves. Sulla on tosi paljon noita sanaleikkejä. Mä oon huomannut sun biisissä kanssa, että sä leikit sanoilla ja sit sä oot silleen, wow, toi niinku tarkoittaa monta eri asiaa. Hei, yksi asia, mitä mä halusin niinku kysyä sulta, että ootko miettinyt ikinä tehdä niinku englanniksi näitä biisejä? No ei ole vähän aikaa ollut semmoista minää. Koska mä ajattelen siinä mielessä, että muslimeit Suomessa on kuitenkin rajattu määrä. Mm. Ja sitten suomen kieli on vähän sellainen, että se on kaunis mun mielestä omalla tavalla, mutta sitä ei ehkä kaikki ymmärrä. Ja sitten jos sä tekisit englanniksi, esimerkiksi jos sä mietit sellaista henkilöä kuin Zain Bika ja sitten, mikä se toinen ruotsista kaveri, joka on tuossa tunnettu? Bona tietenkin, Bona Muhammed, mutta sitten Maher Zain, onko se Maher Zain? Joo, niin nehän tekee niinku englanniksi, niin sitten kaikki globaalisesti muslimit pystyy nauttimaan siitä. Mä mietin, että jos sulla olisi niinku... Mulla ei vaan ollut vähän aikaa semmoista ääntä, että mä en ole saanut ajatuksia päähän englanniksi, että se mulla on puuttunut. Mulle tuli tuo suomen kieli jossain vaiheessa ja se, niin kuin, mä tiedän sen, että jengi kuuntelee Suomessa muutenkin suomenkielistä enemmän niin kuin muuten kuin muslimit. Mutta niin kuin, jos sitä ajattelisi tuolla tavalla, että se voisi mennä vähän enemmän kaupaksi tai menemään enemmän korville ympäri maailmaa, niin tietysti se englannin kielihän olisi, niin kuin, sehän olisi ihan valttikortti. Mutta mä en ole vielä, ja sitten jos mulle tulee yhtäkkiä niin kuin semmoinen blablabla englannin kielellä, niin sitten mä kirjoitan sen, mutta... Ei ole vielä tullut sellaista. Ei ehkä ei ole hyväkään niin kuin pakottaa. Että sit ei, sen se pitää tulla semmoinen, että mulle tulee vaan niin kuin semmoinen tuntuma. Jalomielitauti. Niin. Että on niin kuin ihan pauloissa pari viikkoa ja kirjoittaa taas puoli hullu. Kerro jotain hyviä artisteja, niin kuin muslimiartisteja, joita nyt tiedät. Semmoinen kuin Odessa Kane on tosi siisti. Ja sitten Brother Ali on mulle kanssa mukava artisti. Baraka Blue varmasti kanssa. Mä dikkaan siitä se yksi, mikä on More biisi. More student than master. Se niinku käyttää tällaista niinku sellaista. Se on tosi semmoinen revolutionary. More Malcolm X than more this and that. Se niinku antaa semmoisia vertaiskuvia. Se more Jannah than more... Then Jahannam, tiedätkö? Se käyttää sellaista. Mä voin näyttää sen biisin. Omadeissa se on niin kuin, tosi kova. Ja sit sä näet sellaisen niin kuin blondityypin, joka näyttää vähän semmoiselta viikingiltä, kun sulla on kaksi sellaista lettiä ja sit niin kuin vetää tuollaista niin kuin rappia. Sori, mä keskeytin sut. No worries. Sit, mitä muit niin kuin muslimiartisteja? Odyssey. Odessa Kane oli Odyssey. Odyssey on kans kova. Mä tykkään siitä. Joo, mä kävin sen kanssa keikalla Suomessa. Se tuli Suomeen, joo. Mä en älynyt, että se tuli Suomeen. Mä seuraan häntä niinku Instagramista. Ei se ollut siistiä, että niinku baariympäristöä. Koska tästä me tullaan nyt siihen seuraavaan teemaan, että kun mä rupesin tekemään keikkoja tuossa niinku sen Sebro jälleen tulemisen kautta. Tunnet sä kuin hyvin, mä haluan tietää, kuin hyvin sä tunnet Odysseen? Kun mä oon aika iso fani. Mä oon vaan kuunnellut sen juttui pari kertaa sillä, että mä en ole niinku vielä... Ja sitten mä tapasin nopeasti sen modestin vaan ja heitin läpät, että mäkin on muslimi, että on hyvä meininki. Ja sitten se oli vaan, mun pitää lähteä keikalle. No joo, ei mitään, kaikki on hyvä. Näin. Se oli sellainen tosi nopea vuoropuhelu. Mutta että joo, mä dikkaan sen varsinkin se... Ei kiroile niin paljon. Ei kiroile oikeastaan yhtään. Ollenkaan, joo.
sitten tuo sitä islamilaista, tai oma identiteetti. We grew up. Se on kova biisi. Siis paras, no en mä tiedä, kun mulla on niin monta lemppari, mutta yksi niin kuin lemppareista on se, se missä puhuu 9-11, tiedätkö? Ja missä puhuu silleen niin kuin, just siitä, että media, miten niin kuin mustamaalaa ja niin edelleen. En, mä en nyt muista Within the Shadows tai jotain tällaista Shadow. Okei. Mutta se on tosi tekninen kaveri. Joo, se on kans. Se bändi on ihan himmeä. Ne on semmoinen niin Roots-tyylinen, yhtään taidokkaita muusikkoja ja kaikkea, että niillä on kova meininki. Oli kova meininki se keikko. Ja niillä on semmoinen Brooklyn flow, tiedät, semmoinen funk, funky beats. Joo. Sen beatit, tiedätkö, joskus mä kuuntelen vaan sen biittejä. Niin kuin mä tykkään sen biiteistä, silleen vähän niin kuin chill hoppina. Mä tykkään kuunnella sen biittejä, mä oon silleen. Joo. Siinä on jotenkin semmoista soulful. Niin just. Niin. Eli jossain vaiheessa sä olet tekemään enemmän keikkoja. Keikkoja. Kyllä, ja ne, se lähti vähän siitä, että mä, kun ensimmäisen soolokeikan, näiden Sebro-juttujen lisäksi, niin mä tein ensimmäisen soolokeikan, mikä oli tota, ennen näitä Sebro-keikkoja, ja se oli festarikeikka myöskin, ja mä vähän kävin kokeilemassa vähän siipiä, ja mulla oli semmoinen olo, että mä katson vähän niin kuin näppien läpi, että pitäisikö mun mennä, koska mulla oli semmoinen olo, että mä haluan mennä baariympyröihin, missä alkoholia myydään, ja mä haluaisin, että mä olisin voinut tehdä vaikka jotain nuorisotalokeikkoja tai jotain kulttuuritaloa tai jotain, joku semmoinen, missä ei ole alkoholin kanssa tekemistä, vaan jotenkin keikkoja, keikkapaikkoihin. Mutta semmoisia ei sitten ilmentynyt, vaan mulle rupesi tulemaan niitä tota niin, niin, baariympyröihin tai festareille ja tota niin, niin, se vähän niin kuin mä annoin pikkurilli. Shaitani pelasi mua 6-0 ja tota, mä huomasin, että mulla alkoi lähteä, mulla toi tarikahomma lähti vähän käsistä, että mä en niin kuin enää mennytkään niihin tapaamisiin. Ja mulla lähti yörukoukset, mulla lähti Koranin lukeminen, paitsi nyt jos suomenkielistä Koranin mä saatoin välillä lukea, mutta se arabiankielistä Korania niin en lukenut, mikä on mulla ollut semmoinen tapa, että mä pidän päivittäin sen ja se on ollut mulle henki ja elämä. Ja siis sitä niin kuin lukee joka päivä. Ja siinä on ihan eri fiilis. On. Vaikka mä en sitä ymmärräkään, mutta silti mä oon pyhässä kontekstissa. Siis mä oon pistänyt jengiä kuuntelemaan Korania, jotka ei edes muslimeita. Ja kaikki on digannut siitä. Joo. Niin kuin ne on sanonut, että tässä tulee rauhallinen olo. Niin. Tässä tulee niin kuin hyvä fiilis. Kyllä. Mutta anyway, jatkossa tarkoittaa. Joo, ja sitten lähti sunnarukoukset. Eli mä rupesin rukoilemaan pelkkiin fardeja. Eli nyt puhutaan, sunna on niin tämmöinen ylimääräisiä palvonnan tekoja kautta profeetan. Se on rauhan silmä. No niitä lisätehtäviä koulussa. Lisätehtäviä koulussa, joo. Ja sitten tota, niin fardi on se pakollinen velvollisuudet. Niin ne jäi vaan pelkästään. Ja sitten mun yöt muuttui sellaisiksi, että mä en oikein niin kuin saanut unta kunnolla, mutta mä olin sängyssä tämän 12-13 tuntia. Ja mä menin takaisin niin kuin Fajri, eli aamurukouksen jälkeen takaisin nukkumaan. Ja mä nukuin siihen 11-12 ennen duuriin, just nousin vaan ylös ja meni 9 aikaa nukkuu. Eli ihan siis niinku käsittämätöntä, puolet vuorokaudesta mä oon niinku sängyssä. Ja mä oon koko ajan väsynyt. Ja Huono energiataso. Ja tota niin, niin mä pyörin vaan, mä en saa kunnon unta ja mä vaan pyörin sängyssä. Ja sitten tota niin, niin kävi niin, että vaimo löysi tämän tarikan pienen semmoisen, niin kuin mä ehkä jätän sen salaisuudeksi, miten se löysi, mutta hän löysi tämän tarikan, missä mä oon, niin, tota, niin, niin unen kautta, mikä hän rukoili Allahilta. Tota, niin, niin, inspiraatio ja semmoista niin kuin johdatusta kautta, että nyt joku merkki, että mikä on se juttu, että miten tämä selvitetään, tämä, että pitäisikö hänen lähteä mukaan vai ei. Mm. Ja tota, niin hän rupesi tekemään yörukouksia sitten heti saman tien ja tota niin, niin. Ja sitten hän oli nähnyt jonkun tämmöisen tota, niin haastattelun, kuin tota, niin luennon, missä mainittiin, että jos sä haluat päästä tämän, meillä on tämmöinen usko, että on eri tasoja sun sielulla. Mm. Ja sun pitää niin kuin päästä ylemmälle tasolle koko ajan, että sä pääset niin sanotusti eroon sun huonoista tavoista ja huonoista niin kuin ominaisuuksista itsessäsi. Sä vaan niin kuin jalostat sun sieluun. Niin, alkemia periaatteessa. Niin kuin, että semmoisesta niin kuin perusmetallista jalometalliksi. Niin sielujen alkemiaa, niin tässä tota, luennossa pidettiin se, että kuinka sä et pääse ylöspäin ollenkaan tällä tiellä, ellei sä leikkaa syömisestä ja leikkaa nukkumisesta.
Ja näin, näillä kahdella asialla on tosi iso merkitys siinä, että pääseeksi ihmiset eteenpäin ylöspäin tällä alkemian tiellä. Mitä tarkoittaa leikkaa syömisellä? Onko se paastuminen? Ei, vaan se, että sä syöt vähemmän. Eli sun pitäisi syödä... Kulutat vähemmän vai? Ei, kun sä syöt vaan vähemmän. Mm. Eli tota niin, niin... Sä et syö täyteen itseäsi. Sä et syö itseäsi täyteen ja sit sä et syö pari kertaa päivässä enintään. Ja musta tuntuu, että niinku, mulle henkilökohtaisesti jos mä syön vähemmän, niin mun energiataso on paljon korkeampi. Joo, sama täällä. Siis... Mä en ole tänään syönyt vielä mitään. Nää on mun... Niin kuin... Eka... Ja mä oon vaan juonut. Mm. Ja tota, mä ootan, että mä pääsen himaan, että mä sit syön siellä sitten. Mä teen sellaista paastoa kanssa. Mm. Nyt periaatteessa voisi paastoa ihan normi, niin kuin muslimityylillä. Mm. Mutta kesällä mä tein niin kuin Ramadanin jälkeen silleen, että mä söin 12 tai kahden jälkeen ensimmäiset niin kuin kalorit. Päivällä? Joo, päivällä. Niin, just. Niin kuin kalorit. Sitä ennen vaan mustaa kahvia. Joo, ja vettä. Just ja... mun se sama meininki. Mä pidän nyt sitä päällä. Ja sitten kun mulla kävi niin, että kun mulla on toi lääkitys, niin mä en pysty paastoamaan pitkiä päiviä. Niin mä paastoon tuossa inshallah tammikuusta sitten. Perus Ramadania. Voitais pitää sellainen paasto challenge. Niin kuin ei silleen challenge, että me niin. Challengetaan toisiin, vaan challengetaan itseämme. Että pitää yhteyttä, että hei, what's up, miten sun paasto menee. Rikotaan paasto yhdessä, tiedätkö, ja niin edelleen. Joo, olisi ihan se olisi siistiä. Koska mun mielestä niin kuin, mä oon tosi pitkään miettinyt silleen, että mä haluaisin paastoa niin kuin kuukauden putkeen ja silleen vähän niin kuin eristäytyy. No lähdetään tammikuussa. Lähdetään tammikuussa. Uuden vuoden lupaus. Maashaan. Eurooppalaisen uuden vuoden lupaus. Eikö mehän se? Ollaan jo uudessa vuodessa tuolla islamilaiskalenterissa. Niin. Inshallah. Inshallah. Se on siistiä. Mutta hei, sitten toinen. Mitä tarkoittaa, no me puhuttiin siitä, että pidättäytyy ruoasta, että sä vedä ähkyyn. Joo. Ja sitten monestihan niinku juomisen ja niinku polttamisen kanssa tulee se, että sä menet ääriraille, sä vedät ähkyyn. Mm. Ja monethan, jotka juo, ne juo ja sinne syö sitä mättöruokaa niin. Täyteen. Tiedätkö, kyllä, niinku... kyllä. Jos se on, siellä sanotaan näin, että muslimilla, ei-muslimilla on kolminkertainen vatsalaukku muslimiin verrattuna, jos mä oikein muistan. Niin se on semmoinen sanonta, tai perimätiede. Perimätiedossa, joo, profeetta perimätiedossa. Mutta Hamza Yusufikin sanoi näin, että profeetat syö yhden kerran päivässä, sitten semmoiset perususkuvaiset syö kaksi kertaa päivässä, mutta jos syö enemmän kuin sen verran, niin sit sä oot jo karjaa. Mm. Että saa niinku syöttökarjaa. Niin, sä silleen, että susta vaan tehdään niinku paksumpia paksumpia. Mm. Mitä nukkumisen kanssa niinku sä puhut siitä? Joo, se mitä oli, se tarkoittaa? Niin, se oli sellainen, että sä nukut siitä 6-8 tuntia, tai vähemmänkin voi nukkua, mutta 6-8 tuntia on semmoinen perusaika, mikä riittää ihmiselle. Musta tuntuu, että mä toimin parhaiten, jos mä oon nukkunut 7 tuntia. Joo. Tai 6 tuntia minimissä. Niin, minimissään. Joo. Mä nukun nyt viime yönä 5 tuntia, mutta se on ihan ok. Mä nukuin tosi syvän unen. Voi olla mitään ongelmia. Se on enemmänkin laadusta kiinni. Se on laatu, joo. Koska mä heräsin aamulla silleen, kun sängyssä mä olin vielä väsynyt, mutta kun mä nousin sängystä, mä tekee voodoo, jopas kukkaa, eli alkoi nousee nukut esiin ja niin tuli semmoinen fiilis, että mähän herään tässä ihan helposti, niin kuin, että mulla on ihan hyvä fiilis. Siis ja se sitten... on paras fiilis, kun sä oot 4 hereillä ja virkeänä juot joku kupin kahvia. Ketään ei häiritse sua, ketään ei, niin kuin, ei soita, ketään ei lähetä viestejä silloin. Sulla on oikein, se on niin kuin sillä baraka-aika, niin sanotusti. Fajrin aika on baraka-aika. Kyllä, kyllä. Eli mulla muuttui heti niin kuin sen sirjän tien, kun mä lähdin tähän mukaan tähän tähän ylisyömisen, ylinukkumiseen, poikkasemiseen, niin heti tuli varaka. Eli mulla laatu parani ja samaan aikaan mä rupesin tekemään yörukouksia. Sain sen kuntoon, mä ruvennut nauttia rukouksesta, mulla on tullut khushuuta vähän rukouksiin, että mulla on semmoinen fiilis, keskittyminen, ja mulla on semmoinen fiilis, että mä pystyn jopa näkemään Allahin, silleen niin kuin, tätä mä en nyt niinkään pröystäilleen sano, vaan se on se, että kun mä tässäkin oon nyt, kun mä tiedän... Tuntee mä... hänen niin kuin olemuksensa ja tai, siunauksensa on tai mitä se tarkoittaa? Tai siis mä tarkoitan sitä, että mä tiedän, että Allah on tässä näin, ja kaikkialla, ja ei missään. Mm. Tunnet hänen läsnäolonsa, onko se enemmänkin? Ehkä se on semmoisia hetkittäisiä niin kuin tajuamisia, vaan se, että muista se, että se on lähempänä sua kuin sun kallavaltimo, niin kuin sanotaan Koranissa. Mm-hmm. Että niin kuin, et sä vaan tiedät sen, niin se tietoisuus, se on sitä tietoisuutta. Antaako se sulle millaisen fiiliksen, turvallisen olon vai? No se antaa mulle sellaisen, niin kuin, että mä pystyn keskittymään rauhallisemmin ja sanotaan niin kuin,
mieluisamman, se tekee mieluisamman siitä rukouksesta, koska sitten mä oon sillä tavalla, että se rauha tulee ja sitten tulee se tota niin, niin se observer, eli tarkkailu. Eli mä opin vähän niin kuin tarkkailemaan itseäni, joka on sitä, niin kuin, että mä pystyn mun ajatuksiakin alkaa pikkuhiljaa kontrolloimaan, joka on sitä, niin kuin, että se tulee pitkän harjoittelun tuloksena, että ihminen pystyy niin kuin, valita ottaa ne ajatukset haltuun tai jättää ne ottamatta haltuun, eli kun sulle tulee niitä ajatuksia ja pommituksia. Niin, no mä en nyt sano, että mikään masteri vielä on, mutta mulla on... Sä koet, että sä oot enemmän niin kuin hallinnassa itsestäsi. No jos sulla mennään 5 vuotta taaksepäin esimerkiksi, niin ei ollut tämmöistä niin kuin, steppiä vielä otettu. Että se on niin kuin pikkuhiljaa vuosi kerrallaan eteenpäin, päivä kerrallaan. Ja vuosissa näkyy sitten se tasaisuus. Että ei kannata, jos lähtee johonkin niin kuin hengelliseen harjoitteluun tai uskontoon mukaan, niin ei kannata lähteä samalla tavalla kuin jotkut naiset tai miehet tekee, että paastoo tai on syömälakossa vähän aikaa ja sitten rikkoo sen ja rupeaa taas uudestaan niin kuin mättämään ja sitten taas uudestaan laihuttaa ja sitten taas uudestaan, vaan tekee sitten elämäntavan. Musta tuntuu, että se on niin kuin kaikissa asioissa, että jos haluaa jatkuvuutta, pitkäjänteisyyttä, niin pitää ottaa niin kuin pieniä askeleita ja sitten pysyä niin kuin tasaisesti. Niin kuin meidän profeetan perinemmän tiedekin sanoo, että parhaat teot on sellaisia, mitkä on pieniä, mutta jatkuvia. Kyllä, kyllä. Ja consistency. Ja sen mä oon huomannut, että mä silloin ahmin aluksi, mutta se on vähän niin kuin tämmöisen revertin, eli islamin palanneen ihmisen ominaispiirre on se, että ne innostuu ja kaikissa meissä. Mä saan uuden Xbox-pelin, mä oon ihan innoissaan siinä 16 tuntia putkeen. Mutta sitten jossain vaiheessa se laskee innostus. Niin. Mutta joo, se on tosiaan sellaista, niinku, että tasapaino kaikessa ja se on niinku, mieluummin just semmosia, niinku, mikä se on, moderate way of living than extremes. Niin vähän niin kuin suomalaiset sanoo, niin kuin pitäisi juoda kohtuudella. Niin sanoisit sä, että periaatteessa pitäisi pitää näitä hengellisiä asioita niin kuin myös kohtuudella. Ja mitä enemmän sun taso kasvaa, niin kasvattaa sen mukaan sitä. Niin. Että se ei tule ihan liikana ja sitten se vaan valuu yli. Selles. Mutta sitten taas toisaalta se pitää myöskin hyväksyä ja antaa niin kuin anteeksi niille ihmisille, ketkä sortuu siihen, koska se on vaan rakkautta. Joo. Että niinku hulluja me kaikki ollaan jossain määrin, että meillä on vaan erilaiset kohteet hulluudellemme. Niin, ja kohteet ylipäätänsä kiinnostuksen kohteet. Niin. Pitää tietenkin löytää flow, niinku, ihan sama mitä tekee, musiikki, videoi, podcasti, pitää löytää se flow. Siitä ei kannata ottaa paineita sillä tavalla, että vaan luottaa siihen, että kun tarpeeksi kauan tekee, on tämä niinku musiikki tai urheilu tai mikä tahansa, tarpeeksi kauan tekee, niin sitä alkaa tulla iän mukana semmoista tietynlaista lepposuutta ja semmoista niinku armoa, mikä on vaadittu se, että nuorilla on hirveä... Ja kypsyyttä. Kypsyyttä, just näin, että kun nuoret on semmoisia, niinku, ja itse ollut nuorena semmoinen hirveän passionate ja kiihkoileva ja niinku semmoinen hormonit jyllää ja niin on pakko päästä päsmäröimään joka asiaan ja kertomaan omat mielipiteet. Ja, niin jossain vaiheessa huomaa sen, että ei sillä ole tarvetta pakosti semmoiselle, tiedätkö? Että siinä voi antaa asioiden olla ja luottaa sille, että kaikilla meillä on se johdattaja ja johdatus ja se, että niin kuin meitä johdatetaan, haluttiin tai ei, niin meitä inspiroidaan ja sitten me valitaan se, mikä on meille jo kirjoitettu. Ja se, mitä me ei oteta vastaan, ei ollut meille kirjoitettu. Että se on niin, niin yksinkertainen semmoinen matemaattinen equation, että se on joko 1 plus 1 on 11 tai 1 plus 1 on 2.